Niin, Laura Rantanen, ensi alkuun onnittelut voitetusta ottelusta ja huomisesta Suomen Cupin finaalipaikasta. Miten vetäisit ottelun yhteen? No, ensimmäinen erä oli aika alisuorittamista meiltä, mutta siitä hyvä tason nosto ja otettiin pallohallinta meille ja alettiin sitten kolmannessa erä iskeä maalejakin. Sellainen peli. Oliko alussa kenties jonkinlaisia käynnistymisvaikeuksia? No, nähtävästi oli, että sen verran vaikeaksi tehtiin peli itselle. Et en tiedä mistä johtuu, mutta varmasti huomenna ollaan valmiina sit heti pelialusta. Joo, olitte kuitenkin tähän otteluun lähtiessä niin ennakkosuosikki, niin voisiko siinä olla yksi syy? No, en mä usko. Me ollaan aika paljon puhuttu meidän joukkueessa siitä ja tuntuu, että pelaajat ei hirveästi ota siitä paineita. Et en tiedä missä oli syy. Entä muuten nämä Cupin pelit on kuitenkin tämmöisiä painepelejä, että se on niinku kerrasta poikki, niin oliko tähän otteluun jotain tiettyä erikoista valmistautumista teille? Ei, ihan perusvalmistautuminen, perustreeniviikko ja hyvät viimeistelytreeni teille, että ihan saman kaavan mukaan mennään, se on toiminut hyvin. No, itse olit tänään tosiaan peli päällä, 3 maalia, miten sitä omaa suoritusta nyt analysoisit tässä? No, ne oli aika semmosia takiksilta tyhjiä, että Nordlund on semmoinen takuu hyvä syöttelijä, niin sieltä on hyvä pistää tyhjiä ja Vuorella heitto oli aika hieno, että niistä oli kiva pistää sisään. No, sitten jos kääntää jo ajatuksia pikkuhiljaa sinne huomiseen, niin onko tässä vaiheessa jo minkälaisia ajatuksia siitä finaalista? No, toki finaalivastusta ei ole vielä tiedossa, mutta varmasti ketä ikinä sieltä tulekaan vastaan, niin haluaa voittaa ihan yhtä paljon kuin me ja tulee olemaan tiukka peli. Mikä sulla on ylipäätään Cupin merkitys tässä kilpailutoiminnassa? No, se on mun mielestä kiva, että saadaan lisää pelejä ja pelimäärät on aika alhaisia muuten, niin hyvä määrä pelejä tulee, kun on näitä Cupin pelejä ja näissä on hyvä meininki aina. No niin, kiitos paljon ja onnea huomiseen. Kiitos.